En tiedä. Kenen kortti? Tulee jo sieltä. No. Peuraa. Sitten ensimmäinen. Hei, mitä tämä nyt on? Oh no. No, se pysyy siellä. Ykköspäivä. No, 24 päivää synttäreihin. Sieltä tuli Toivo! Kiitti Milvi. Se on pitkäkarvainen vieläpä. Se menee tonne penkille. Okei, sitten 23 päivää synttäreihin. Täältä tulee jollekin lahja. Sinne ei mahu edes laskut. Laitetaan se tonne. Sitten 22 päivää synttäreihin. Montako päivää nyt on? Ai söpö. Sitten 21 päivää synttäreihin. Eli tossa olisi niinku, tää aloitettiin 28. joulukuuta. 28, 29, 30, 31. Täältä tulee Smurfi! Smurfi! Se on Avatar! Se on peura. Ihanaa. Aivan sairaan hienot värit. Noin. Ja jatkan huomenna luukusta 5. Koska... Niin.